Moikka Suomeen! Mä ajattelin, että mä tarjoan ihan pilkahduksen työpäivää tämän blogipostauksen yhteyteen teille. Tänään on tiistai, ilta mä just, tai ilta 5 kello täällä Viidesandessa Tanskassa ja just suljen tässä tätä meidän kitekoulua, toin supit ja kajakit sisälle tosta tien varresta, ne on siinä vähän mainoskyltteinä ja sitten me käytiin päivällä tuolla spotilla, eli tuosta on tuommoinen 3 minuuttia tuohon Sisälahden rantaa. Timo veti siellä yhden privaattikurssin yhdelle saksalaiselle asiakkaalle ja sitten me käytiin kuvaamassa meidän Soolosot filmituotteesta pieni mainosfilkka, eli toi, meillä on semmoinen ihan tosi makea uusi palvelu osaaville kitesurfareille, millä pääsee sitten nauttimaan tuosta meidän privaattirannasta 3 tunniksi. Samaan aikaan robottikamera kuvailee, mitä kaikkea siellä tekee siellä rannalla. Kattokaa nettisivuit lisää. En mä tiedä, täällä on vaan niin hyvä olla täällä Tanskassa. Ja tää meidän kesä, vaikkei tää mennyt suunnitelmien mukaisesti, eli me ei pystytty avaamaan meidän liiketoimintaa siinä mittakaavassa, kun me toivottiin alun perin, niin siltikin me saatiin avata ja päästiin avaamaan tämä meidän ihana kitesurfikoulu tähän aivan huikealle paikalle. Joka päivä mä kattelen tuohon Sisälahteen rannalle ja mietin, että tossa se spotti on ja meidän koulu tönnättää tässä ihan vieressä. Autotie menee tuossa toisella puolella. Tähän valuu päivisin jengiin kyselee, mikä meininki. Tää paremmalla paikalla ei oikeasti kitekoulu voisi olla ihan oikeasti. Sitten kun on vielä privaranta, niin tää on ihan uskomatonta. Sitten tää meidän ihana söpö pikku kitekoulu, niin tää on jotenkin vaan niin sairaan söpö. Lappiksen harppa, jossa on toteskin, että mitäs tähän kiskaa kuuluu, niin tää on tämmönen pikku kioski, mistä löytyy vähän asenteen kamaa myyntiin ja suppia vuokralle ja sitten täällä voi tehdä kitesurfikurssivarauksia ja fiilistellä vähän muuten tämmösen olkikattoisen pikku toimiston tunnelmaa. Ei mitään. Mulla on näyttänyt nenä vähän palannut tän auringossa, ei se mitään, mutta mä lähden tästä polkea kotiin kohti. Suljen ovet lopullisesti huomiseen asti ja huomenna toivotaan näkevämme täällä taas paljon uusia kasvoja ehkä myös Suomesta. Tervetuloa Tanskaan, moikka!